Korpuista puhuttaessa äärimmäisen oleellinen asia on kastaminen. Todelliset heavy userit käyttävät myös termiä toppaus. Korppuahan voi kastaa todella monella eri tavalla ja nyt käyn läpi niistä yleisimmät. Delikaatti dippaus. Ronski roiskautus. Hento hulautus. Ja viimeisenä oma suosikkini, syvänveren sukellus. Kastamisajasta on erilaisia koulukuntia. Itse kuulun niin sanotusti perinteiseen koulukuntaan, jossa on todettu, että optimaalisin kastamisaika on 5,688 sekuntia. Ei enempää eikä vähempää. Onpa muuten hyvä. Oho. Nythän ne loppu korput ihan kokonaan. Raija, onko meillä vielä näitä korppuja lisää?